Joo, mahtava homma. Tack ska du ha. Nyt sanon pieni väläys, saa tätä nyt tutustua tähän illan puhujaan, jotka ette olleet eilen illana, niin saatte kuulla tänä illalla sitten. Marko Seltova, mä ajattelin hieman keskustella sun kanssa tässä näin. Kuka olet ja vähän sillä tavalla. No niin, Marko Seltova, oot tässä näin ja mistä mä oot muuten kotoisin? Varkaudesta, Savosta, siellä. Onko ääninäytteitä sieltä, niin kuin eilen kuulin näköjään? Miten sinä, kaveri, oikein meinoit, että kilihäkkana juontelihan kokkoosta? Okei. Okay. No miten tota, niin on tänä päivänä asustelet siis tosiaan? Thunder Bayssä Kanadassa, 12 vuotta ollut siellä. Ja miten tota, niin teikäläisellä onko minkälainen perhe? Vaimo Elisa, 18 vuotta olemme olleet naimisissa, 3 lasta. Oskari 16 vuotta, Saara 15 ja Viljami 9. Siinä on vipinää sitten ollut. Joo, oli useampi vuosi sitten, oli kova vauhti päällä, mutta nyt kun on isommat lapset ja noin isoja, niin elämä on huomattavasti rauhallisempaa. Suuri muutos on tapahtunut. Lohdutus meille olla jo niin vanhoista lapsia. Rauhoittuu pikkuhiljaa. Tässä näkyy kuvia tässä kankalla.